Niin, silloin kun Jimi Hendrix tuli, se oli eka kerta, kun hän tuli esiintymään TV2 nuorten tanssihetkeen. Ja semmoinen ohjelma, samassa ohjelmassa oli muun muassa Cat Stevens myöskin. Ja Jimi Hendrix tuli silloin sen Seutulan kentälle, tuonne vanhan kentälle. Ja mä olin vastassa Antti Einiön kanssa Jimi Hendrixia. Ja hän oli melkoisessa kunnossa siinä vaiheessa ja aivan sekaisin, jos suoraan sanotaan. Ja sitten Antti Einio otti hänet kyytiin ja vei sitten TV:hen, missä oli esitys. Silloin täytyy olla nauhoitus. Oli se nauhoitus, se oli tosiaan TV2 ja tähän nuorten tanssihetken. Ja me jäin sitten odottelemaan kentällä, koska Cat Stevens tuli seuraavalla koneella. Ja mun oli määrä Cat Stevens roudata samaan ohjelmaan Ratakadulla. Ja silloin mä muistan, kun Jimi Hendrix siinä meni Antikas autoon, niin oli tosiaan aika lailla, ei tiennyt, onko tulossa vai menossa. Ja sitten hänet roudattiin sitten sinne studioon ja mä tulin sitten hieman myöhemmin sinne, koska Cat Stevens kieltäytyi tulemasta mun Anglia-merkkisen autoon, koska hänellä oli sanottu, että se pitää olla limousine treatment. Ja mulla ei mitään harmaata hajuakaan siihen aikaan, että mitä se tarkoittaa. Ja no anyway, mä sitten sanoin Cat Stevens, että millä tulee, että olet tulematta, että tuossa on taksi. Että minä ainakin lähden etukäteen sinne studioon. Ja menin sitten sinne ja siellä sitten Jimi Hendrix oli sitten siellä. Ja siellä oli täys hallapalo, kun Jimi Hendrix kieltäytyi esiintymästä. Hän sanoi, että hän ei tee playbackia, koska se playback oli tarkoitus tehdä siellä. Mä en muista ihan tarkkaan mikä biisi, oliko se Hey Joe tai joku se oli vastaava. Ja siellä sitten pitkän aikaa riideltiin siitä, että Jimi Hendrix sanoi, että hän ei esiinny ollenkaan TV:ssä. Ja sitten taas Antti Einiö sanoi, että sun on pakko esiintyä, koska meillä on sopimus. Ja siitä sitten käytiin pitkään riitaa ja sitten Jimi Hendrix pantiin semmoinen pieneen koppiin, jossa hän teki playbackina sitten kappaleen. Ja mä en muista ollenkaan, että menikö se hyvin vai hyvin huonosti vai mitä se meni, mutta anyway, Jimi Hendrix oli ihan sekaisin koko sen ajan silloin. Ei tosiaan niin kuin, ehkä pystyi jollain lailla markkinoimaan sitä kitaran soittoa. Ja sitten myöhemmin hänellä muistaakseni oli konsertti silloin, mutta se konsertissa mä en ollut sillä kertaa, koska mun oli sitten muita töitä siinä tehtävänä. Niin se oli se, Jimi Hendrix oli se tapaaminen siinä. Mä otin valokuvia sitä kentällä silloin, kun hän tuli. Ja mustavalkoisia kuvia silloin. Ja muun muassa Hasse Valle tässä myöhemmin on niitä pyytänyt multa. Ja mä nyt olen onneksi tuhonnut justiin tässä ihan muutama kuukausi sitten. Mä annoin niille kaverille niitä kuvia ja siellä meni Jimi Hendrixin kuvat ilmeisesti kanssa. Ja Hasse Valle ilmeisesti ikinä tule saamaan niitä kuvia. Että siitä pitää pyytää Hasselta anteeksi. Hasse on kova Jimi Hendrix-fan. Ehkä Suomen kovin. Ja mulla jäi sitä Jimi Hendrixia ja semmoinen hyvin vaisu kuva, semmoinen sekava kuva vähän. Ei oikein sano otetta siihen kaveriin, että kyllä hän oli hyvä kitaristi, varmasti emme sitä yhtään epäile, mutta ihmisellä oli vähän outo kyllä. Niin se oli se mun muisto Jimi Hendrixistä.